Hei! Tänään sukelletaan tutkimaan, miten tekoäly tekee kuvia. Tutustutaan yhdessä siihen, miten tekoälykuvien luominen toimii, mitkä ovat tärkeimmät ilmaiset työkalut ja millaisia haasteita niiden käytössä voi kohdata. Kuvien generointi tekoälyllä käyttää kehittyneitä algoritmeja luodakseen kuvia tekstikuvausten pohjalta. Nämä mallit on koulutettu massiivisilla määrillä kuvadataa, jossa on miljardeja kuvia yhdistettynä niiden tekstikuvauksiin, jotta tekoäly on saatu oppimaan sanojen ja kuvallisen sisällön välisen suhteen. Kun annat kehotteen, tekoäly tulkitsee siitä avainsanat ja luo parhaansa mukaan kuvan, joka vastaa kuvaustasi. Taustalla tekoälyn generointi tapahtuu tietenkin monimutkaisen työnkulun kautta, jota me emme käyttäjinä onneksi joudu miettimään liikaa. Joten, miten kuvien generointi tapahtuu? Nykyään tärkeimmät teknologiset työkalut kuvien generoinnissa ovat diffuusiomallit. Kuvien diffuusio on kaksivaiheinen prosessi. Edistyvässä diffuusiossa kuvaan lisätään rakeisuutta, kunnes se näyttää täysin yhdenmukaiselta kohinalta. Käytännössä lisätään rakeisuutta, kunnes mitään muuta ei jää jäljelle. Käänteisessä diffuusiossa tekoälymalli toimii taaksepäin, alkaen kuvasta, joka on pelkkää kohinaa, ja alkaa poistaa rakeisuutta askeleittain, muotoillen sen yhtenäiseksi kuvaksi kehotteen perusteella. On useita työkaluja, jotka ovat vapaasti käytettävissä verkossa, ja joiden avulla voit luoda omia kuvia tekoälyn avustuksella. Tässä on joitain helpoimmin lähestyttäviä malleja opiskelijoille. DALL-E 3 on helposti käytettävissä ChatGPT:n tai Copilotin kautta rajoitettuun päivittäiseen käyttöön, ja se on erinomainen nopeaan kuvien luomiseen, jotka noudattavat tarkasti käyttäjän kehotteita ja ovat verrattain hyviä tekstin tuottamisessa kuvissa. Midjourney on pitkään tunnettu yhtenä laadukkaimmista vaihtoehdoista, mutta se on nykyään tilauspohjainen ja sitä voi käyttää vain Discordin kautta. Voit silti kirjautua Discordiin ja tutkia, mitä siellä luodaan, vaikka et haluaisikaan itse maksaa kuvien luomisesta. Flux on suhteellisen uusi malli, ja yhdessä Stable Diffusion 3.5 kanssa sitä pidetään yhtenä parhaista malleista kuvanlaadun ja kehotteiden noudattamisen suhteen. Näitä voi käyttää ilmaiseksi rajoitetusti poi.comin kautta. Adobe Firefly tarjoaa ilmaisia kuukausittaisia krediittejä ja paljon suunnitteluvaihtoehtoja. Firefly integroituu Adobe-sovellusten kanssa muokkausta ja suunnittelua varten. Firefly on myös käytettävissä Adobe Expressin kautta. Leonardo.ai ja Playground ovat työkaluja, joilla on helppo kokeilla useita malleja ja edistyneempiä toimintoja, ja joilla saa varsin hyvää laatua. Näitä saa käyttää ilmaiseksi päivittäisillä rajoituksilla. Jokaisella on omat vahvuutensa, joten kokeile useita vaihtoehtoja. Tekoälykuvien luominen on edennyt hyvin nopeasti, mutta käytettävissä olevat palvelut ovat kaukana täydellisistä. Lisäksi tekoälykuvien luominen itsessään on taito, jonka opettelu vaatii vähän aikaa ja kokeilua. Yleisiä ongelmia ovat ensinnäkin koulutusdatan vinoumat, jotka vaikuttavat monimuotoisuuteen. Useimmissa kuvapankeissa ihmisten monimuotoisuutta ei ole juuri huomioitu, joten monien väestöryhmien koulutusmateriaali voi olla vähäistä. Toiseksi epätarkkuudet, kuten vääristyneet ihmisen piirteet, ovat hyvin yleisiä tekoälyluonnossa, varsinkin jos yritetään luoda useita hahmoja. Kuvien luomisessa promptit voivat sulautua yhteen. Esimerkiksi kun kuvaillaan yksittäisen kohteen ominaisuuksia, kehote voi vaikuttaa odottamattomalla tavalla ja siirtää sen useampaan kohteeseen. Toinen yleinen ongelma on kuuluisa Uncanny Valley, jossa kuvat näyttävät melkein todellisilta, mutta pienetkin poikkeamat voivat luoda häiritsevän vaikutuksen, millä on tapana viedä katsojan koko huomio. On myös eettisiä huolenaiheita. Monet mallit on koulutettu tekijänoikeudella suojatuilla teoksilla, usein ilman tekijän suostumusta. Lisäksi täysin tekoälyn luomat teokset eivät välttämättä täytä tekijänoikeussuojan vaatimuksia nykyisten lakien mukaan. Tekoälyllä kuvia voidaan generoida myös väärin ja laittomiin tarkoituksiin, kuten deepfake-kuvien ja propagandassa käytettävien väärennösten luomiseen. Tässä on jotain juttuja, joita voit kokeilla parempien kuvien luomiseen.
Yritä käyttää mahdollisimman tarkkoja prompteja. Sen sijaan, että sanot koira, kokeile pörröinen kultainen noutaja pellolla auringon nousun aikaan. Ilman ohjausta tekoäly tekee latteampia tuotoksia. Käytä eri tyylejä prompteissa. Mainitse taiteelliset vaikutteet, kuten Picasson tyyliin tai öljymaalaustaide. Määrittele kuvalle yksityiskohtia. Voit käyttää elementtejä, kuten valaistus, tunnelma tai kamerakulma. Kokeile negatiivisia kehotteita. Jos malli mahdollistaa sen, voit kertoa mitä välttää, kuten ei sumeita yksityiskohtia tai ei vääristyneitä piirteitä. Tässä on yleisesti hyväksi katsottu muoto kehotteen kirjoittamiseen. Sinun ei tietenkään tarvitse käyttää kaikkia elementtejä, mutta tämä voi olla hyödyllinen aloittamisessa. Se sisältää adjektiivit, subjektin, verbin ja objektin, sijainnin, lisätiedot, tyylin, mahdollisen taiteilijan nimen, kamerakulman, rajauksen ja lopuksi valaistuksen ja värit. Adjektiivit kuvaavat kuvan pääkohdetta, eli millainen pääkohde on. Pääkohde itsessään on subjekti, eli kuvan tärkein kohde, joka tulisi kuvata yksityiskohtaisesti, esimerkiksi asennon ja vaatetuksen osalta, ja niin edelleen. Verbi ja objekti kuvaavat pääkohteen mahdollista toimintaa, mitä he tekevät kuvassa, ja mahdollisesti minkä kanssa. Sijainti on kuvassa oleva ympäristö, joka voi olla esimerkiksi huone, kaupunki tai metsä. Voit myös kertoa kuvasta lisätietoja, kuten mitä muita esineitä ja kohteita kuvassa on. Tyyli voi sisältää esimerkiksi valokuvauksen, sarjakuvan, piirustuksen, maalauksen, animen, digitaalisen taiteen tai muita kuvauksia. Jos tavoittelet tiettyä tyyliä, voit sisällyttää taiteilijan nimen tai tietyn taidetyylin. Kamerakulma määrittää kuvan perspektiivin, kuten korkea tai matala kulma, lintuperspektiivi, silmän taso tai muu. Rajaus voi sisältää tiedon, mitä haluat kuvan keskipisteeksi ja mitä haluat taustalle. Valaistus ja värit voivat määrittää tiettyjä värejä, joita haluat korostaa, tai yleisempiä kuvauksia, kuten eloisat tai hillityt värit, luonnollinen tai keinotekoinen valaistus, tai neon, pastellit tai mustavalkoinen. Tässä käytämme esimerkkikehotetta: väsynyt kissa nukkuu tyynyllä avotulen edessä, sijainti on olohuone, kuvapankkikuva, matala kulmakuva, kissa fokuksessa ja tuli epätarkkana taustalla, pehmeä valaistus, hillityt värit. Monet palvelut, kuten Leonardo, voivat automaattisesti käyttää tekoälyapua kehotteesi muokkaamiseen yksityiskohtaisempien kuvausten ja tarkempien kuvien saamiseksi. Tekoälykuvien luominen kehittyy nopeasti ja tarjoaa paljon luovia mahdollisuuksia. Nämä työkalut tekevät luovuudesta entistä helpommin saavutettavaa, huolimatta vaikeuksista. Nyt voit aloittaa harjoittelun kuvien generoinnin kanssa ja päästää oman luovuuden valloilleen. Tsemppiä!